Venäjän uhka- ja turvallisuustilanteen muutos tässä meidän lähipiirissä lähinnä. Ja jos aletaan sitä Venäjän uhkasta ensinnäkin. No, Venäjähän on siinä naapurissa, eikä sieltä poiskaan lähde vielä vähän aikaan ainakaan. Ja Venäjä tekee haastavaksi meille sen takia, että Venäjällä on 3 tärkeintä aluetta, niin on Moskova, Pietari ja tuo Kuolan niemimaa, missä heillä on 2/3 heidän ydinsukellusveneistä ja monta muuta suorituskykyä. Ja se on portti arktisille alueille, joka on Venäjälle tärkeä alue. Niin 2 noista sattuu olemaan meidän rajanaapurissa, aika lähellä meidän alueita. No, toista kannattaa muistaa, että jos karttaa vähän tarkemmin katsoo, niin sieltä Norjasta on tuonne Murmanskin laivastotukikohtiin lyhyempi matka kuin on meidän Lapista. Tai Narvasta, Virosta on lyhyempi matka tuonne Pietariin kuin on Kaakkois-Suomesta. Ettei se sinänsä, että NATO on ollut Venäjän tärkeitä alueita lähellä aikaisemminkin. No, Venäjällä on tiettyjä intressejä, joita se haluaa suojella. Tämä arktinen alue ja sen merkitys on tärkeä, koska he näkevät, että jonakin päivänä koulutusväylä aukeaa sitä, että sitä pitää suojata. Ja se arktinen alue tarjoaa, kun Venäjähän on, niin kuin eräs amerikkalainen puolustusministeri sanoi, että Venäjä on mafian ylläpitämä huoltoasema, jolla on ydinaseita. Eli heille se hiilivedyt ja niiden käyttö ja myyminen on tulevaisuudessakin tärkeää, koska oikein mitään muuta maailmanmarkkinoita vaan ei enää ole, kun aseidenkin uskottavuus on mennyt Ukrainassa. Sitten tämä NATO laajemmin on totta kai heille uhka, ja se on poliittinen uhka, muistakaa se, kun Venäjä sanoo, että se on sotilainen uhka, se on vale, narratiivi, jota kerrotaan omalle kansalle. Ajatus, että 30 maan, tulevaisuudessa ehkä toivottavasti 32 maan liittouma, joka juuri pystyy päättämään yhteistä puolustuksesta, niin hyökkäisi ydinasevallan kimppuilla on yli 6000 ydinkärkeä, on naurettava. Ja se, että miten nyt Putin on tyhjentänyt sekä Norjan että Baltian vastaisen rajan kaikista operatiivisista joukoista vuodeksi hyökkää Ukrainaa, niin kyllä kertoo sitä, että kuinka hän uskottavana sitä Naton uhkaa siellä Kremlissä nähdään. Mutta se on poliittinen uhka, koska NATO tuo sellaisia arvoja Venäjän rajojen lähellä, mitä Putin ei omalle kansalleen halua antaa. No sitten, niin kuin on hyvin kuultu, se haluaa kasvattaa. Putin on niin kaikkein pahin mahdollinen diktaattori, koska sun diktaattorilla on visio. Ja se visio on Neuvostoliitto 2.0, johon kuuluu, että nämä lähialueet on hanskassa, on tullut puskurivyöhyke, niin kuin hän joulukuussa ilmoitti, että Suomi ja Ruotsi siihen kuuluu. Itämeri on heille tärkeä alue, se on tärkeä energiavientiväylä, EU on heidän tärkein kauppakumppaninsa, vaikka se nyt on kovasti muuttumassa ja tämä Euroopan energiariippuvuus Venäjästä on nyt kähtynyt aika paljon vasempaan nyt, kun kaikki kiirehtii päästäkseen eroon tästä Venäjän riippuvuudesta jatkossa, mutta kuitenkin se on edelleenkin tärkeä kauppayhteys heille. Ja heillä on joukkoja tässä meidän lähialueella, ne on lähinnä tarkoitettu tämän lounaisen alueen, luoteisen alueen puolustamiseen, mutta totta kai Venäjän koko ajan harjoitellut sitä, että se pystyy siirtämään joukkoja nopeasti alueelle. Venäjästä kun keskustellaan, pitää muistaa, että Venäjä on traumaattinen valtio ja traumaattinen kansa. Niillä on kauhea trauma siitä, että heitä vastaan hyökätään ja aina on haluttu hyökätä. Ja totta, kyllähän tietenkin historian aikana on hyökätty. He näkevät, että he on pidettynä. Uhka on tullut Suomenlahden suunnasta, varsinkin silloin kun Pietari oli pääkaupunki imperiumin aikana. Se on tullut sieltä Keski-Euroopan alankoa pitkin, mistä Napoleon ja Hitler hyökkäsi. Ne tulee etelästä, tuon Kaukasuksen vuoriketjujen ylitse muslimit uhkaa, tai sitten tulee sieltä Keski-Aasiasta, mistä mongolit hyökkäsi. Ja tänä päivänä nähdään sitten nuo siniset nuolet, eli ilmasta tuleva uhka. Sieltä arktisen alueiden kautta tulee lyhyimmät ohjusten lentoreitit ja ilmahyökkäysten uhka, joka on yksi syy, minkä takia he varustaa arktista aluetta kovasti. No, Venäjä tätä uhkaan on vastannut sillä, että se ennen hyökkäystä, koska sotahan alkoi 2014, mutta ennen hyökkäystä he olivat ryhmittäneet useiden vuoden ajan, aina sinne Krimin valtauksesta eteenpäin, niin pääosa voimistaan tähän läntiselle rajalle. Eli 2/3 Venäjän asevoimista, 6 armeijaa, oli ryhmitetty tähän länsirajalle, 3 sotilaspiiriä, pohjoisella on sotilaspiiri, läntinen sotilaspiiri ja eteläinen sotilaspiiri. Ja oli niin kuin torjumassa sitä Naton uhkaa. Tietenkin voi sanoa, että 2/3 venäläistä asuu Uralin länsipuolella ja pääosa bruttokansantuotteesta tehdään tällä alueella, että sinänsä ihan järkevää. Ja tämä Venäjän puolustus perustuu 3 kovaan koohon: Kuola, Kaliningrad ja Krimi. Eli nämä kaikki 3 aluetta on semmoisia, voi sanoa, että edistyksessä olevia alueita. Kuolakin, vaikka siinä on maayhteys, on kuitenkin kaukana pohjoisessa, sinne menee aika heikot rautatie- ja maantieyhteydet. Kaikissa näissä 3 enklaavissa niin on pitkän matkan vaikuttamiskykyä. Siellä on merivoimien aluksia, siellä on Kalibr-ohjuksia, 2000 kilometrin kantaman omaavia risteilyohjuksia, siellä on Iskander-prikaateja, jotka pystyy ampumaan ballistisia tykistöohjuksia 500-2000 kilometriin. Siellä on pitkän matkan meritorjuntaohjuksia, pitkän kantavan ilmatorjuntakykyä.
ja sitten armeijakunta jokaisessa suojaamassa tätä kykyistä kykyä. Ja tätä kykyä tarvitaan sen takia, että Venäjä hakee aina puolustuksen strategista syvyyttä. Silloin kylmän sodan aikaan, kun oli vielä Varsovan liitto ja NATO vastakkain, niin se rajahan kulki tuossa, missä tuo keltainen viiva on, keskellä Saksaa. Siitä se puolustus oli alkamassa. Nyt kun se on menetetty ja NATO on siirtynyt lähemmäs, tai sitten siinä on sotilaisesti liittoutumattomia maita siinä naapurissa, niin sitä syvyyttä on haettu pitkän kantavan ohjusvaikutuksella. Ja ajatus oli se, että jos joudutaan Naton kanssa sotaan, niin näistä kolmesta kovasta koosta niihin tukeutuen, niin ne vaikutetaan pitkälle. Periaatteessa otetaan koko Länsi-Euroopan satamat, lentokentät, tieverkot tulen alle niin, että sieltä Pohjois-Atlantilta, jos tulee jenkeistä vahvennuksia, niin ne ei pääse edes rantautumaan, kun ne tuhotaan. Ja nythän Ukrainassa on nähty, että se Venäjän pitkän kantaman vaikuttamiskyky on vähän niin kuin vaatimattomampaa kuin he kuvittelivat. Sanotaan nyt näin, että he on noin 80% ohjuksistaan latonut Ukrainaa ja Ukraina edelleen taistelee, mutta tämä oli sen ajatuksensa. Eli se Venäjä on omasta mielestään suurvalta, ja suurvalta lähtee aina siitä, että puolustus alkaa aina jostain muualta kuin omalta alueelta. Eli se puolustus aina pyritään työtämään kauemmas. Ja heille tietenkin on se, että heidän valmiutensa aloittaa sotatoimia oli paljon parempi kuin NATO. No, mistä me sitten tiedetään, että Venäjä ajattelee sillä tavalla, että se aina aloittaa hommansa hyökkäämällä ja työntämällä sen puolustuksen ulommassa. No sen takia ne harjoittelee sillä tavalla. Eli Venäjällähän on joka vuosi tämmöinen strateginen harjoitus, jonka yksi näistä sotilaspiiristä järjestää vuorollansa. Eli joka 4. vuosi meillä on tämmöinen länsiharjoitus, läntisen sotilaspiirin harjoitus, ja 2017 Zavat-harjoituksessa, niin senaariot oli tämmöisiä. Eli hyökätään tuolla pohjoisessa Norjan ja Suomen aluetta hyväksi käyttäen, lyödään sieltä Naton asemat pois Norjasta niin, että saadaan avattua meritie tuonne Pohjois-Atlantille, mistä heidän sukellusveneensä sitten rupeaa mettästämään niitä saattoita, jotka tuo vahvennuksia. Eli ihan samat uhkakuva kuin tuossa kylmän sodan aikana. Ja sitten täällä meidän alueella Pietarin puolustusta siirretään kauemmas ja samoin Baltian suunnassa. Ja taustalla on hyvin pitkälle se, että Venäjä tietää, että heidän ilmavoimansa on selkeästi heikimmät kuin lännessä. Heidän suurin uhkakuvansa on lännen ilmavoimat ja lännen pitkän kantaman vaikutuskyky. Ja jotta se pystyy puolustautumaan siltä, niin sun pitää työntää sitä puolustusta kauemmas. Venäjällähän on, Iltalehti on täynnä siitä, että Venäjällä on pitkän kantaman vaikuttamiskykyä, ilmatorjuntakykyä, S-400 ilmatorjuntausjärjestelmä. Kaikki lehdissä on näitä kantamakaaria ollut, että 400 kilometriä vaikuttaa. Joo, kyllä. Jos sun maali on matkustajakone, lentää 10 kilometrissä, tulee kohti, ei väistele, ei ole mitään omasuojajärjestelmää, niin silloin hyvällä tuurilla, aurinko takana myötätuulin, sä voit sen 400 kilometriin sen pudottaa sen koneen. Jos sun maali on F-18, joka tulee pinnoissa, liikehtii, väistelee, käyttää omasuojajärjestelmää, niin maksimissaan 30 kilometriin sä voit ruveta vaikuttaa siihen. Eli sen takia sitä ilmapuolustusta pitää työntää kauemmas länteen, että voidaan saada riittävästi aikaa, koska et sä Pietarin ilmapuolustusta niin pysty hoitamaan kunnolla sieltä Pietarista käsin, vaan sen takia heillä on halu työntää sitä länteen. Tämä niinku kuvaa sitä. Eli heillä on silmät päähän, että näkeekö jotain. Eli heillä on näitä tukikohtia, mistä näitä pitkän kantaman ilmatorjuntavaikuttamiskykyä on, niin Syyriasta, Krimin kautta, Länsi-Venäjän kautta, aina tuonne pohjoiseen, aina Novaja Zemljaan asti. Ja sitten tänä päivänä myös on työnnetty sen Kaliningradiin ja Valko-Venäjällekin. Ja tavoitteena heillä tosiaan on se, että jos kriisi joudutaan lännen kanssa, niin tavoitteena on, että voitaisiin työntää kauemmasta ilmatorjuntauskykyä ja ehdottomasti kiistää Naton varsinkin näiden tutkakoneiden toiminta, niin että ne eivät voi ohjaa sitä ilmaoperaatiota Venäjää vastaan. Tämä on niin, miten Venäjä ajattelee tätä asiaa. No, ruvetaan puhumaan tuosta sodasta, että kun Venäjä nyt on käynyt sotaa ja näyttänyt toisten kasvon tässä sodan käynnissä, niin toi sodan vaikutus Ukrainan yhteiskuntaan on ollut dramaattiset. YK:n arvioiden mukaan Ukrainan talous supistuu noin 45%, eri arvioiden mukaan noin 600 miljardia euroa ne vaikutukset siihen Ukrainan talouteen. Yhtenä syynä se, että ennen sotaa 50% Ukrainan kaupasta meni meritse, ja nyt siellä on merisaara tullut sodan alusta lähtien, eli mitään ei kulje meritse enää. Meillä se on 9%, se meidän riippuvuus meriteistä. Ilmaliikenne on pysähtynyt, meriliikenne on pysähtynyt, maanviljelys kärsii, teollinen tuotanto on pysähtynyt monilla alueilla.
Ukrainan infrastruktuuria, jota Venäjä pommittaa tieten tahtoen YK:n arvioiden mukaan 70% Ukrainan terveydenhuoltolaitoksista on ollut asevaikutuksen kohteena. Ja se ei enää selity sillä, että venäläiset on niin saamarivuonoja ampumaan, että ne vaan vahingossa asuu, vaan kyllä se on ollut tietenkin tarkoituksellista toimintaa. Arvioidaan, että 90 miljardia on ne vahingot sinne infrastruktuuriin. Todennäköisesti paljon isommat, koska tässä laskussa ei ole mukana kaikki asuinalueet ja kaupungit, vaan tässä puhutaan enemmän tästä lentokentistä, satamista ja niin edespäin. Eli yhteiskunta toimii siellä auttavasti, mutta valtava korjausvelka tietenkin. Ja sitten henkinen kestävyys, sillä väestö on kovasti kovilla totta kai, koska tuhansia sotilaita on kuollut, tuhansia sivileitä on tapettu, tuhansia ihmisiä on raiskattu ja kymmeniä jopa satoja tuhansia on pakko siirretty Venäjälle. Ja yli 7,5 miljoonaa pakolaisina, tosin pakolaisvirta on nyt kääntymässä, siellä on enemmän paluumuuttajia tällä hetkellä kuin poislähtiöitä ja niin edespäin. Ja voitte kuvitella, että minkälaiset arvet tämmöinen sota jättää sen kansakunnan sieluun ja minkälaista työtä siellä on tehtävänä sitten sodan jälkeen, kun korjataan näitä arvoja. Ja tärkein sanoma tässä on tietenkin se, että katsoo tuota hintalappua, niin kyllä tietenkin varmaan kannattaa satsata jo rauhan aikana siihen, että on semmoinen kynnys, että ei ruveta maksamaan tuommoista hintalappua jossain vaiheessa. Jos päästään sitten asiaan se, että minkälainen se uhka oikein on pidemmällä aikavälillä. Eli Venäjä on pitkän aikavälin uhka. Ei se ole Putin ole pelkkä ongelma. Se on iso ongelma tällä hetkellä, mutta kun Putin sitä aika jättää tavalla tai toisella, niin ei Venäjästä tule demokraattista valtiota niin kuin sormien näpsäyttämällä. Mä arvioin, että meikäläisen elinaikana, ja mä ajattelin, että elää vielä aika pitkään, niin Venäjästä ei tule demokraattista valtiota, vaan silloin valitsee sieltä uuden kaverin pyörittämään hommaa, ja se on edelleenkin autoritaarinen valtio, ja autoritaariset valtiot tarvitsee aina ulkoisen uhan. Koska miten muuten sä pystyt perustelemaan omalle kansalle, että meidän talous on kuralla, se on joku toisen syy, se ei ole sen takia, että me varastettaisiin tältä kaikki, me vedän tältä kaikki vapaudet, ja että meillä on turvallisuusapparaatti, joka on valtava. Venäjällä on tällä hetkellä sisäisen turvallisuuden tehtävissä sotilaita ja poliisista 2 kertaa enemmän kuin heidän asevoimissaan on sotilaita. Kertoo ehkä, mikä se todellinen uhka Venäjälle on, tai siis Venäjän hallinnolle. Ja kun sitten sotilaat miettii näitä juttuja, niin se uhkahan on aika yksinkertaista matematiikkaa. Sotilainen uhka on poliittinen tahtokerta ja suorituskyky. Kummatkin pitää olla. Voi kovasti haluta hyökätä naapurimaahan, mutta jos sulla ei mitään sotilaista voimaa, niin se on vähän heikkoa ja päinvastoin. Ja kun Venäjästä puhutaan, niin se on nyt ottanut aika pahasti takkiin tuolla Ukrainassa. Heti kun tästä tilanne paranee, niin he tulee kasvattamaan ja rakentamaan sen sotilaisen voimansa takaisin, kun vaan pystyy. Ja eikä se poliittinen tahtokaan varmasti ole kauheasti tässä muuttunut. Ja ei tule muuttua Putinin jälkeenkään. Ja sitten kun katsotaan näitä uhkakuvia, minkä kanssa me eletään, niin tämä kuvaa sitä tilannetta, mikä meillä oli tuon puolustusselon teossa, kun itse asiassa otettiin käyttöön tämä ensimmäistä kertaa tämä uhkakuva laajalaiset uhat. Eli kun vanhaan hyvään aikaan niin julistettiin sotia, ja kun se ei haluttu saatu niitä poliittisia tavoitteita naapurimaan kanssa, niin julistettiin sota ja käytiin kertomassa, että mikä röyhkäys, me aiemmin hyökätään ja tuhota teidät. No, tänä päivänä kukaan ei enää viitsi julistaa sotaa, ainakaan venäläiset. Venäjä on käynyt sotaa meitä vastaan toistakymmentä vuotta, me ei vaan pystytty vaikuttamaan, koska on tämmöistä laaja-alaista vaikuttamista. Ennen oli ihan selkeää, että ekaksi on sotilaista painostusta, sitten on taloudellista painostusta, poliittista painostusta, taloudellista vaikutusta, sitten sotilaista vaikutusta. Jos nämä ei kelpaa, niin sitten tehdään tarvittaessa, puhuttiin strategista iskusta, yllätyshyökkäys rauhan joukoilla, sekä riitä sitten laajamittainen hyökkäys. Tänä päivänä tämä kaikki on yhtä samaa mössöä. Ja sota on niin käy sitä hybridivaikuttamista, mikä tuossa alla mainitaan, niin sitä on tehty meitä vastaan 10 vuotta jo. Putin on tehnyt salamuria pitkin Eurooppaa, se on käyttänyt taloudellista vaikuttamista, se on käyttänyt sosiaalista mediaa, puuttunut vaaleihin ja niin edespäin. Ja me ei pystytty siihen vastaamaan, koska me ei haluttu laskeutua samalle tasolle kuin missä hän sitä sotaa käy. Nyt Ukrainan tilanne on muuttanut tilanteen täysin, koska nyt meillä on maali, mihin me voidaan vaikuttaa sanktioilla ja aseistaa ukrainalaisia niin, että päästään vuodattamaan Venäjän verta. Valitettavasti siinä kuolee ukrainalaisiakin. Ja tätä sotaa käydään kaikissa domeineissa. Ennen vanhaa sota oli yksinkertaista, sen takia meikäläinkin on tyytyväinen, että pääsi eläkkeelle, koska tämä meni niin monimutkaiseksi, että kohta ei enää järki riitä. Ennen se oli vaan, käydään sotaa maasta, merellä, ilmassa. Mutta nykyään sitä käydään myös avaruudessa, sitä käydään siellä kyberdomeinissa, kybermaailmasta käydään myös informaatiomaailmassa. Ja sitä käydään koko ajan. Ja katsoo noita meidänkin, tämä on jumalattoman vanha kuva.
toisaalta kuvaa sitä, että kyllä meillä on niin nähty näitä uhkia, vaikka poliitikot ei niitä nähnyt, niin turvallisuusviranomaiset kyllä näki näitä uhkia. Arvioitiin, että minkälaista tämmöinen painostus ja epäsymmetrinen sodankäynti Suomeen vastaan voisi olla, mitä ilmiöitä siellä voisi olla, tapahtua meitä vastaan, että saataisiin Suomen poliittinen johto tekemään sellaisia päätöksiä, mitä vastapuoli haluaa. Niin, jos viimeisen 10 vuoden aikana, kun ruvettiin miettimään tapahtumia, niin kaikki nämä punaisalainen ympäröidyt asiat on ainakin semmoisia, mitä on tapahtunut meitä vastaan. Meidän valtionjohto on painostettu ja uhkailtu, meidän tietoverkkoa on häiritty, tiedon välitystä ja paikantamista, eli GPS-häirintää on tehty meidän raja-alueella, rahaliikennettä on häiritty, melkein kaikki pankkiryhmät on saanut enemmän tai isompia ja pienempiä hyökkäyksiä, ja pakolaisiakin on ilmestynyt ja suuria sotaharjoituksia on pidetty meidän alueella. Ja nyt tähän on tullut sitten päälle tämä kybermaailma, eli meitä vastaan toimitaan entistäkin enemmän tuolla kybermaailmassa ja tuolla informaatiosodan käynnissä yritetään iskeä meitä. Me ollaan vaikea yleisö, mutta kuitenkin. Mutta kannattaa muistaa se, että on sitten siellä muitakin toimijoita kuin noi venäläiset, joilla on vähän erilainen arvomaailma kuin meillä, jotka haluavat vaikuttaa meihin. Ja tämä on se uhkaympäristö, eikä tämä uhkaympäristö ole nyt mihinkään muuttumassa kauhean nopeasti. Nyt sotilainen uhka on tällä hetkellä pienempi, koska venäläiset on ottanut niin pahasti pataan tuolla Ukrainassa. Venäjä pystyy ennen sotaa modernisoimaan 200-300 taistelupanssaria vuodessa. Ottaa vanhan T-72 ja modernisoimaan sen mukaan vähän paremmalle tasolle 200-300 vuodessa. Nyt ne on menettänyt vähintään 900 taistelupanssarivaunua tuossa 3 kuukauden aikana. Niillä menee nykyisellä sotaa edeltävällä tuotannolla, niillä menee 3 vuotta ennen kuin on rakentanut ne uudestaan. Tästä menee pidempäänkin. Mutta se nousee sieltä uudestaan. Ja sillä välillä, kun sitä sotilaista voimaa ei ole, niin sitten voitte uskoa, että näitä kaikkia muita keinoja tullaan käyttämään. No, mitäs maailmalla sitten tapahtuu? Se tosiaan, niin kuin sitä Riku mainitsi, niin Putinin tämä viimeisen hyökkäys nyt muutti merkittävästi tätä asetelmaa täällä maailmalla ja nimenomaan Euroopassa. Ja saksalaisilla meni eniten, kun niillä oli idänpolitiikka perustu siihen, että tehdään paljon kauppaa Venäjän kanssa, ollaan taloudellisesti riippuvaisia keskenään, niin kukaan ei lähde sotaan. Ei osoita Venäjälle minkälaista sotilaista voimaa, ettei se provosoitu siitä. Pidetään dialogia, keskustellaan Venäjän kanssa ja sitten hoidetaan näitä Venäjän suhteita ja unohdetaan Baltian intressit, unohdetaan itäisen Keski-Euroopan maiden intressit. Ja nämä kaikkihan niin meni vessasta alas saman tien. Ja nyt siellä, sen takia se liittokansleri siellä niin kovasti kipuilee, kun kaikki perusteet meni. Että toisaalta voi sitten olla helpompi, että kun tuolissa ei enää yhtään jalkaa, niin istutaan vähän matalammalla, mutta on tasaisempi ainakin. Niin kuin Riku sanoi, niin meiltä on nyt 2 jalkaa tuosta hävinnyt. Se, mikä meillä on hyvä, on se, että meillä on tuo kansallinen yhteistyö. Meillä on sitä tehty vuosikymmeniä, varsinkin Naton kanssa, ja että se on niin vahva verkko olemassa. Ja sitten meillä on se uskottava kansallinen puolustus, mitä Saksalla ei ole. Ja nyt kun jos otetaan se NATO-askel, niin me saadaan näitä molempia kahta tuolijalkaa, mä minun sanon pilaria, kuulostaa paremmalta. 2 pilaria me voidaan vahventaa edelleenkin, ja ne varmaan korvaa sen, mitä me on menetetty. Se pitää muistaa, että loppui tuo Ukrainan sota sitten millä tavalla tahansa, niin se on suuri epäonnistuminen Venäjälle. Venäjä on menettänyt Ukrainan jo, mutta ei se tarkoita sitä, että se sota loppuisi. Se pyrkii uudestaan varustautumaan, sitten kun tämä aktiivivaihe päättyy, Kiinan tuolla, jos ei muuten, uusi kylmä sota tulee jatkumaan, kylmempi, niin kuin presidentti sanoi. Tämä Venäjän ja lännen välinen sotilainen, taloudellinen ja sosiaalinen Berliinin muuri nousee uudestaan pystyyn. Ja Venäjä etsii edelleen alueita, missä ja rakoja meidän puolustusmuurista, missä se pyrkii vaikuttaa ja voisi vaikuttaa ja hajottaa lännettä. Ja nämä jakolinjat demokraattisten valtioiden kanssa ja autoritaaristen valtioiden kanssa, niin ne tulee levenemään globaalisti ja kilpailu ainakin taloudellisella foorumilla ja sitä sotilaista vallasta tulee lisääntymään. Se on väistämätön asia. Ja siinä on niin kuin länsimaat vastaan Venäjä, Kiina, Pohjois-Korea, Iran, Venezuela, Kuuba ja moni muu, nippu muita vastaavanlaisia valtioita. Ja kilpakenttänä on muun muassa Afrikka, jossa kilpaillaan sitä vaikutusvallasta. Meidän pitää muistaa se sitten eurooppalaisena, että USA on tällä hetkellä sitoutunut vahvasti Euroopan puolustukseen, mutta kuinka pitkään? Niin meidän pitää ruveta aikuistumaan ottaa enemmän omaa vastuuta tästä meidän omasta puolustuksesta. Ja EU-rooli kyllä, jos tämä saadaan roolijaosta vaihdettua EU ja Naton kanssa, niin se tulee kasvamaan. Eli me ei pidä missään nimessä unohtaa sitä, että nyt ollaan NATO-intoisia, jos vaikka päästään sisään, että NATO on kaikki kaikessa. Ei, EU on edelleen merkittävä rooli, koska tätä kamppailua käydään myös taloudellisella foorumilla. Ja NATOhan ei ole mikään taloudellinen toimija.
Arktisen aluetta ei kannata unohtaa, se on siinä meidän naapurissa ja se on niin maailman ja tämän pallon, missä me eletään, niin sen tulevaisuuden kannalta tärkeä juttu. Ja Venäjähän tosiaan haluaa sitä, sillä on mittava arktinen rannikko ja se haluaa sitä hallita. Ja se hallitsee perinteisen venäläisen tapaan, ei yhteistyöllä ja rakentamalla, vaan sotilaisella varustautumisella, mitä se on tehnyt tuosta vuosikymmentä, niin rakentaa sinne arktisille alueille tukikohtia ja varautumista. Ja ne sotilaiset uhkakuvat, mitä meillä 60-luvulla piirreltiin karttaan kuvia, että jos sota syttyy, niin Neuvostoliitto pyrkii varmaan tuonne Pohjois-Norjan rannikolle meidän ja Ruotsinkin alueiden kautta. Ne uhkakuvat ei muuttunut yhtään mihinkään. Venäläiset sotilaat ajattelevat ihan samalla tavalla. Ja edelleenkin joku muukin on sieltä alueesta kiinnostunut, eli Kiina haluaa arktisiksi toimijaksi hyvällä tai pahalla. Ja Venäjä on sitä pitänyt käsivarrenmitan päässä, koska se haluaa olla itse kukkuna tunkiolla, mutta koska Venäjä on tulevaisuudessa entistä riippuvaisempi Kiinasta, niin Kiinasta tulee olemaan entistä enemmän arktisella alueella. Ekaksi taloudellisesti, mutta myöhemmin varmaan myös sotilaallisesti. No, kun me katsotaan sitten tässä aika levottomassa maailmasta, miten näitä asioita pitäisi hoitaa ja toimia, niin jos me päästään NATOon, niin se antaisi ainakin sen sotilaallisen selkärangan, koska NATO on sotilaallisesti täysin ylivoimainen Venäjään nähden. Sotilaiden määrästä, panssarivarujen määrästä, lentokoneiden määrästä niin 5 kertaa enemmän laadukkaampia ja tehokkaampia. Merivoimien puolella se ero on varmaan 20-kertainen siihen kykyyn nähden. Ja kun miettii puolustusta ja sotilaista voimaa tässä Itämeren alueella, niin Pohjoismaat ja Baltian maat yhteensä, niin mehän ollaan Pohjolan sotilainen suurvalta. Tosin se perustuu reserviin. 96% Suomen maavoimista on reserviläisiä, mutta meiltä löytyy mittavasti kykyä ja ennen kaikkea meillä on tämä kokonaismaanpuolustuskonsepti. Eli meillä edelleen rakennetaan väestösuojia. Meillä edelleen kun rakentaa sillan Suomessa, se pitää valmistaa sitä varten, että se voidaan myös räjäyttää se silta tarvittaessa ja niin edespäin. Minkä kaikki muut on hylkäs kylmä sana päätettyä. Katsoo sitä joukkoa, mitä Venäjä sai liikkeelle tuonne Ukrainaan. Eli kun Venäjä raapi tynnyrin pohjat ja kaikki mahdolliset joukot liikkeelle, niin se sai 200 000 sotilasta ja pari tuhatta tykkiä, 1600 panssarivaunua ja niin edespäin. Se sai liikkeelle. Eli kyllähän tuollaisella joukolla, jos lähti Suomeen vastaan, niin kyllähän sen tietenkin saisi töitä tehdä, että ne torjuisi. Sitten katsoo muuta sotilaista voimaa, eli Norja, Ruotsi, Tanska ja Baltian maat. Ja sitten katsoo ne yhteen, Suomi ja Pohjoismaat ja Baltian maat yhteen. Niin meillä on yhtäkkiä asevoima, missä on, jos kaikki olisi Natossa, niin 100 000 aktiivisotilasta, 500 000 reservit. Tykkää yhtä paljon, panssarivaunuja vähän vähemmän kuin venäläisillä, mutta ne on paljon parempia. Lentokoneita vähän vähemmän, mutta ne on paljon parempia ja paremmin koulutettuja. Eli ei Venäjällä ole mitään kykyä edes tätä Itämeren aluetta, niin Itämeren alueen maita, sotilaisesti merkittävästi uhata. Ja tuossa ei ole mukana mitään Keski-Euroopasta tulevia vahvennuksia. Mielenkiintoisena yksityiskohtana tuossa sulkeessa tuo hävittäjien määrä, että 145 hävittäjää. Se tarkoittaa sitä, että siinä vaiheessa kun Suomi on saanut ne kaikki F-35, tuossa vajaan 10 vuoden kuluttua, niin meillä on Pohjolassa yhteensä Norja ja Tanskan kanssa 145 F-35 hävittäjää, 5. sukupolven parasta taistelukonetta maailmassa. Venäjällä on tällä hetkellä 12 kappaletta Su-57, joka on heidän 5. sukupolven hävittäjänsä. Ei se mikään 5. sukupolven hävittäjä, kun sitä kutsutaan semmoiseksi, mutta olevina jonkinlainen häivehävittäjä. Heidän tavoitteensa on, että seuraavan 10 vuoden aikana rakentaa yhteensä 76 hävittäjää. Jos suunnitelmat onnistuu, mitä ne ei Venäjällä koskaan onnistu, niin he pääsisivät siis puoleen siitä, mikä puolustuspainilla on yhteensä. Eli mitä tästä opimme, yhteinen puolustus, siinä on ehkä jotain etua. Ehkä meidän poliittisesti johtajat on kerrankin järkeviä, kun vihdoin viime vähän jälkijunassa, mutta kuitenkin lähdetty katsoa sitä NATOa. Ja jos me sitten ollaan NATO-jäseniä, niin kuin tuosta kartasta näkyy, niin Itämerestähän tulee Naton sisäjärvi käytännössä. Tuolla alueella ei kukaan liiku ilman Naton lupaa. Ja se on tärkeää, koska tuossa on tuo punainen nuoli, joka tulee tuolta Tanskan salmista, menee tuonne Pohjanmerelle. Niin kuin mä sanoin, 90% meidän kaupasta menee meritse. Ja sitä on tehty aikamoinen laskelma, että voitaisiinko Suomi huoltaa kumipyörillä tai rautateitse Ruotsin kautta. Ei voida. Se on mahdoton tehtävä. Ja meidän merivoimat kyllä pitää huolen, että kukaan ei tule Helsingin edustalle kukkoilemaan ammuskelemaan Helsinkiä, mutta meidän meriteet, jotka kulkevat tuolta Etelä-Itämereltä, niin me niitä voida yksin suojata millään tavalla. Kaliningradissa tuolla keltaisella alueella, siellä on Venäjän Itämeren laivaston päävoima. Me ei voida ne meriyhteyksiä suojata, mutta NATO pystyy. Ja pelkästään sen takia on järkevää pyrkiä liittymään NATOon. Jos me liitytään NATOon, niin sitten meillä on
varmaan katsotaan yhdessä norjalaisten ja tanskalaisten kanssa tätä pohjoisen puolustusta yhdessä, mitä pidetään huolta, että ne kylmän sodan uhkakuvat ei toistu. Ja Baltiassa varmaan jonkinlainen maavoimien kynnys. Naton mittavat merivoimat varmasti pitää huolen, että Itämeri pysyy turvassa, pitää huolen, että tuolla pohjoisella jäämerellä ei Venäjä pääse murtautumaan Pohjois-Atlantille. Mitä tärkeintä, sitten meillä olisi Naton yhteinen ilma- ja ohjuspuolustus, koska nyt on nähty, miltä se näyttää, kun 3 kuukautta on pommitettu pitkän kantaman ohjuksella asutuskeskuksia Ukrainassa, niin kyllä sitä tulee huonoa jälkeen. Nato pystyy tarjoamaan myös tähän emmeitä, eli tärkeä juttu. Ja tosiaan, että ei vasta yksin, vaan sieltä tulee vahvennuksia Euroopasta, Pohjois-Amerikasta. Nämä varmaan kaikki, mutta hyvä ne silloin tällöin kerrataan, mitä NATO ei ole. NATO ei tarkoita sitä, että ei tarvitse lähettää varsomiehiä sotiin tai ottaa niihin osaa ylipäätään. Ei tarvitse, se on jokainen kansallinen päätös aina. Suomella on iso alue puolustettavanaan, tuskin odotetaan, että me lähetetään omia reservejä kauheasti jonnekin Etelä-Eurooppaan puolustamaan. Jos jotain pitää lähettää, sinne löytyy joku pieni ammattijoukko tai vapaaehtoinen reservijoukko. Ei tarvitse ottaa ydinaseita Suomeen, me ei saada ydinaseita, vaikka me pyydettäisiin tänne, koska ydinaseissa on ihan tarkoitus olla sellaiset lavetit, että niitä voidaan ampua monen tuhannen kilometrin päähän. Ja niiden tuominen tähän Suomeen Venäjän asevaikutuksen sisällä, niin siinä ei mitään sotilaista mitään järkeä. Ei tule. Ei tarvitse ottaa pysyviä joukkoja Suomeen. Baltit ruinas pysyviä NATO-tukikohtia vuosikausia NATOlta. Eikä mitään saanut ennen Krimin jälkeen. Ne nyt sai ne pataljona per maa, jotka on kaikki väliaikaisen joukkoja. Ne lähtee pois heti, kun tämä tilanne rauhoittuu. Niin koska se on piskatin kallista hommaa perustaa tukikohtia ulkomaille. Ja kellä nyt ylimääräisiä prikaateja heitä sinne tai tänne. Varmaan parannetaan kykyä, että ottaa vahvennuksia, jos tämmöinen tarve tulee. Ei tarvitse luopua yleistä asevelvollisuudesta, eikä pidä luopua yleistä asevelvollisuudesta. NATO-jäsenenäkin Suomea puolustaa suomalaiset. Piste. Se on meidän homma. Se on väärä kuvitelma, että joku muu tulisi sen hoitamaan. Ja voi vakuuttaa 2 NATO-operaatiossa olleena, jos talvi tulee ja tänne tulisi amerikkalainen divisioona, niin ne kaikki aika menisi niiden kavereiden pelastamisen lumesta sen sieltä, että tapeltaisiin yhdessä. Ei tarvitse nostaa puolustusbudjettia siltä tasolta, mikä se on tällä hetkellä. Kyllä, saataisiin uskottava turva aseellista hyökkäystä varten. Venäjä ei uskaltanut hyökätä yhteenkään otamaan kimppuun. Saataisiin uskottava turva Venäjän ydinaseuhkaa vastaan, mitä meillä ei tällä hetkellä. Saataisiin turvattua Suomen huoltovarmuus Itämerellä, joka on pikkusen tärkeä juttu, jos tykkää niin syömisestä ja kahvista. Kyllä, oltaisiin mukana päättämässä yhteistä turvallisuuteen vaikuttavista asioista. Nyt me tehdään kaikki NATO-hommat. Me on suojattu NATOn pohjoista sivusta kymmeniä vuosia ilmatteeksi. Me ollaan siellä oven ulkopuolella pohtimassa, mitä ne siellä sisällä keskustelee meidän päämenoksi. Nyt me oltaisiin siellä talon huoneen sisällä päättämässä yhdessä niistä asioista, mitä tehdään. Ja saataisiin luoda kollektiivista turvallisuutta muiden demokraattisten tai melkein demokraattisten maiden kanssa, kun ottaa sen Turkinkin mukaan. NATO on vahva sotilainen toimija. Se on ylivoimasti maailmanhistorian tehokkain puolustusliitto. Toiminut pisimpään ja pystynyt turvaamaan jäsenmaan tässä paremmin kuin kukaan muu. Se on kuitenkin, pitää muistaa, että se on poliittinen liitto, sitten se on puolustusliitto sen jälkeen. Ja se on pääsääntöisesti euroatlanttinen toimija, eli sillä on vastuualue, missä se toimii. Meidän pitää ruveta pikkuhiljaa pohtimaan, että sitten kun tämä Turkki-homma on hoidettu, me joku kaunis päivä ollaan jäseniä, niin minkälainen jäsenmaa Suomi haluaa olla ja minkälaista politiikkaa me halutaan siellä tehdä, niin että NATO vastaisi meidän tarpeisiin. EUta ei saa unohtaa, se on vahva taloudellinen ulkopoliittinen toimija, joka antaa ulkopoliittista tukea ja vahvaa taloudellista apua, joka tuossa Ukrainan tapauksessa nähtiin, koska ei se pelkästään sotilainen puolustus riitä. Se yhteiskunnan pitää toimia myös kriisiaikana ja siinä voidaan saada tukea sitten EUn kautta. Ja se on eurooppalainen ja se on globaali toimija. Ja koska globaali kilpailua käydään, niin se pitää ottaa huomioon. Ja sen rooli on syytä terävöittää ja meidän ennenkin pitää jatkaa aktiivista politiikkaa EU:ssa niin, että EU tekisi sellaisia hommia, jotka me hyödynnetään, mitä me halutaan tehdä. Ja molempia tarvitaan, jos me halutaan turvata tämä demokraattisten valtioiden turvallisuus, koska se ei ole mitenkään taattu. Sen kuvitelma, että me ollaan ikuisesti demokraatioita ja kumpaa ei pidä paikkaansa sitä. Sen eteen pitää tehdä töitä joka päivä. Noin. Kiitos tästä. Onko Venäjällä tehty virhearvio Ukrainan voimasta ja EUn yhtenäisyydestä? Joo, se on juuri näin. Toinen asia, mikä tässä vaikuttaa se, että kun on sanottu, että Putin on diktaattori, ihan niin kuin Saddam Hussein ja Muammar Gaddafi. Ihan niin kuin molemmat edellä mainitut herrat, niin diktaattorilla on tietty elinkaari. Näyttää olevan, kun seuraa maailmanhistoriaa. Että ne aloittaa yleensä nuorina nälkäisinä eversteinä, ovelia ja taitavia, ne pääsee valtaan. Ja sitten kun on 2000 vallasta, niin
parasta ennenpäivää on siinä 20 vuoden kohdalla suurin piirtein. Että sen jälkeen ne kuvittelee, että ne hallitsee muuten nämä kaikki hommat paremmin kuin kukaan muu. Ne oli sitten rakenteen rakentaminen tai autojen rakentaminen tai sodan käyminen, että ihan sama tapa Putin nyt ohjailee Gerasimovia, miten sotaa käydään, niin kuin Führer bunkkerissaan kertoo, että miten pitää komppanilla hyökätä tuolla itärintamalla. Pitää muistaa, että Putinilla on henkilökohtainen ongelma Ukrainasta. Niin kuin sanottu, että hän haluaa imperiumin ja Venäjä ei voi olla imperiumi ilman Ukrainaa. Hän oli valinnut Janukovytsin presidentiksi ja sitten nuo ukrainalaiset 2014 kehtas heittää hänen valitsemansa presidentin pihalle muistamaan demokraattisen hallinnon. Ja kun hän kostoksi otti Krimin ja aloitti sodan siellä Itä-Ukrainassa, on kehdannut 8 vuotta käydä sotaa häntä vastaan. Ja sitten ne kehtaa valita yli 70% äänivyöryllä presidentiksi joku koomikon. Ja Putin ihan aidosti ei tykkää oikeasti demokraattisesti valitusta johtajista. Ja onko se koomikkokaan enää periksi? Niin kun hän nyt rupeaa vanhaan diktaattorin ottaa patti ihan tuelta. Ja hän on siis ihan oikeasti tämmöinen hänen niin pinnan alle, ihan alle tämä homma, niin se on henkilökohtainen antipatia. Ja sitten kun ollaan valtiossa, missä päätökset tapahtuu Putinin vasemman ja oikean korvan välissä, niin sieltä tulee päätöksiä ihan mitä tahansa, jotka yllättää sitten myös hänet omat alaisensa, koska pääosa asevoimista ei siis tiennyt, että tässä kohta hyökätään Ukrainaan, koska päätös tehtiin niin pienessä piirissä. Paljon puhuttiin tuossa ja ainakin Pekan esityksessä tästä Ukrainan henkisestä kestävyydestä ja se on merkittävä osa tätä Ukrainan puolustusta. Uskotteko, että kuinka kauan tämä henkinen kestävyys säilyy? Sen verran ukrainaisten kantti varmasti kestää, koska he on saanut talvisota hengen päälle ja Putin on tehty ja hänen joukkonsa on tehnyt aivan käsittämättömästi töitä sen eteen, että ukrainaisten henki nousee sotimalla niin kuin ne sotii. Tappamalla, ryöstämällä, raiskaamalla. Se on niin kuin yksittäisen kurittamalla sotilaiden toiminnasta valtiolliseen toimintaan, missä junilla mennään, tyhjennetään ukrainalaiset viljelaadet ja sitten siilot, ja sitten räjäytetään siilot vielä lähteissä ja roudataan ne Krimille sen kautta maailmalle markkinoille. Siis se on keskiaikainen ryöstöretki vähän paremmilla välineillä, niin kyllä se tietenkin ukrainalaiset ei tuontaa periksi tällä hetkellä 82% ukrainalaiset on sitä mieltä, että rauhaa ei tehdä, jos se edellyttää minkälaisia alueluovutuksia Venäjälle. Eli siellä on kyllä henki päällä. Kuinka kauan tämä sota voi jatkua ja onko teillä jonkinlainen skenaario siitä, että miten tämä sota voisi loppua? Mitkä on ne vaihtoehdot? No, sanoisin, että sota kestää vähintään kuukausia, pahimmassa tapauksessa vuosia. Just sen takia, että ei ole niin mitään edellytyksiä. Kummallakaan sotilaista voimaa niin paljon, että pääsisi nopeasti ratkaisuun ja kummallakaan tahtoa antaa periksi. Putinille riittäisi todennäköisesti se, että hän saa pidettyä tämän eteläisen rantamaan, sen Dneprin eteläpuolisen 400 kilometriä leveä ja 100 kilometriä syvän alueen Hersonin kaupungista Mariupoliin ja sen Donbassiin. Silloin hän voisi julistautua voittajaksi tässä sodassa, jatkaa uutta jätöntä konfliktia, rakentaa se armeija uudestaan ja jatkaa sitten hyökkäystä sen jälkeen, koska hänen lopullinen tavoitteensa, mistä hän ei antanut periksi, on se, että minimissään Ukraina eristetään merestä, niin siitä tulee sellainen tynkävaltio. Jos sitä ei muuten saa tuhottua, niin tuhotaan se sitten taloudellisesti ja tällä tavalla. Ja siitä hän ei antanut periksi Ukrainasta, että hän tietää, sen takia Ukrainasta ei ole valmiita antamaan myönnytyksiä, sen takia se sota tulee jatkumaan todennäköisesti aika pitkään. Mutta sitten toisaalta pitää muistaa, että vaikka ukrainalaiset voittaisi ja saisi sen verran läntistä tukea, että saisi potkittua venäläiset alueelta. Ja se on niin kuin tosiasia, että venäläiset ei lähde tuolta vapaaehtoisesti, ne pitää niskapersiotteella lähettää pihalle. Pyytämällä ne ei lähde, eikä poliittisella sopimuksella, ne pitää pakottaa sieltä pois. Jos vaikka ukrainalaiset onnistuu siitä, ei se tarkoita sitä, että Putin välttämättä menettäisi valtansa tai katsoisi hävinneensä. Pitää muistaa, mitä Saddam Husseinille kävi, kun hän valtasi Kuwaitin 1991. Hänen armeensa tuhottiin 3 vuorokaudessa ja heidät heitettiin pihalle Kuwaitista. Sitten tuli shiiat nousi kapinaan ja hän pystyi sen hoitamaan. Niin Saddam oli sitä mieltä, että hän voitti sen sodan. Koska maailman suurin supervalta ison kolation kanssa hyökkäsi hänen kimppuunsa ja hän on edelleen vallassa. Pitää muistaa, että diktaattorit ajattelee kaiken oman valtansa kautta. Putin sanoo, että Venäjä käyttää ydinaseita vain, jos täällä on eksistentiaalinen uhka Venäjää kohtaan. Niin hän tarkoittaa, että jos täällä on eksistentiaalinen uhka hänen valtaansa kohtaan, niin hänet voidaan heittää Ukrainasta pois. Hän pysyy vallassa todennäköisesti, koska se on tiukka kuri. Ja hän todennäköisesti kokee olevansa voittaja edelleen ja valmis uuteen koitokseen, niin kuin Saddam Husseinkin oli. Ei se uhka ei poistu. Puhutaan näistä pakotteista muutama sana. Pakotteet ei ole ihan ehkä saavuttanut sitä, mitä silloin on tavoiteltu ja ehkä se energia on se haaste Venäjän osalta. Eli
Vuonna 2021 yli 40% EU:ssa käytetystä kaasusta tuli Venäjältä, 27% öljystä ja 46% kivihiilestä. Ne on valtavia lukuja. Mitä keinoja on jäljellä ja pystytäänkö taloudellisin pakottein estämään, hidastamaan Venäjän sotilaallista toimintaa? Onko meillä vielä jonkinlaisia keinoja näiden pakotteiden osalta? Pekka, ole hyvä. Joo, siis kyllä pakotteet vaikuttaa, se ottaa vaan vähän oman aikansa, mutta nyt Venäjä on sulkenut 2 panssarivaunutehtastaan, koska ne ei saa komponentteja, ne pysty rakentamaan niitä. Ne ei pysty valmistamaan yhtään uutta ilmatorjuntausjärjestelmää, koska ne ei ole komponentteja niitä varten, koska on täysin riippuvaisia länsikomponenteista. Ja se vaikuttaa totta kai sodankäyntikykyyn. Kohta osa autotehtaista on pysähtynyt. Sieltä länsiyhtiöt lähtee pois, niitä myydään Volkswagenin autotehdas ruplalla venäläiselle. Tosiasia on se, että pari kuukauden kuluttua se autotehdas on kasa romurautaa. Kaikki se automatiikka, kaikki robotit siellä on länsimaisia. Ei tule varausia, ei tule päivityksiä, kohta ne pysähtyy. Venäjän bisnesmaailma on täysin riippuvainen länsimaisesta teknologiasta. Edelleen arvioiden mukaan Venäjän hallinnon tietokoneista 70% pyörii laittomasti tehdyllä Microsoftin kopioilla. Nyt niillä 30%, jossa on ne lailliset kopiot, niin niihinkään ne saa päivityksiä. Ne on täynnä tietoturva-aukkoja ja ne pystytään niin iskemään aika hyvin sinne. Venäjän talous hajoaa pikkuhiljaa. Nyt on just arvioitu, että positiivinen arvio, että 12% putoaa PKT tämän vuoden aikana. Se on aika iso pudotus. Pakotteille kannattaa antaa pikkusen aikaa. Ja meillä on vaikka mitä lainille keinoja käyttämättä. Me voitaisiin sulkea Venäjän kaikki pankit pois SWIFT-järjestelmästä. Me voitaisiin pistää pakotteet Kiinalle, koska tällä hetkellä Kiina ostaa sitä halpaa öljyä Venäjältä, niin panna pakotteet kaikille ne yhtiöille, jotka kuljettaa venäläistä öljyä ja niin edespäin. Me pystyttäisiin iskemään vielä paljon enemmän ja pitäisi iskeä. Pitäisi antaa raskaampia aseita Ukrainalle, koska niin kuin sanottu, että jos tämän niikuttelun antaa jatkua ja Putin tästä vaan voimaantuu ja seuraavaksi ruvetaan katsomaan, että tosiaan kenenkin pukkaa näin seuraavaksi, kun tästä Ukrainasta on selvitty. Nyt se pitää iskeä lättäjalaksi ja opettaa venäläiset häviämään, koska ne on nyt viimeiset 10 vuotta voittanut kaikki nämä keinoissa. Ja opettaa ne jälleen kerran häviämään, niin että se homma vähän rauhoittuisi. Ihan tämmöinen kysymys suoraan, että niin, minkälaisena uhkana tai mahdollisena pidätte NATO ja Venäjän yhteenottoa? Pidän sitä aika pienenä, koska se ei ole kummankaan intresseissä. Venäjä ei missään nimessä halua sotilaiseen konfliktiin Naton kanssa, koska niin kuin mä näytin sen yhden kuva, se olisi aika yksipuolinen taistelu sen jälkeen. Ei Venäjä sitä halua, ja se voi uhkailla. Ja senpä takia niin mun mielestä nämä pelot, että ei voi antaa niille pitkän kantaman raskaita rakenneheittoja ukrainaisille, kun Venäjä voi suuttua. Venäjä varmasti suuttuu, mutta ei se uskalla tehdä sillä asialla mitään. Mikä on näkemyksenne siitä, kuinka meidän pitää osallistua Ukrainan puolustamiseen? Suomen haaste on se, että kun me ollaan pohjoinen sotilainen suurvalta ja meillä on iso reservi, niin kaikki meidän aseet on tarkoitettu jollekin sodan joukolle. Jokainen väline, mikä me annetaan pois, on pois joltain sodan joukolta. Mitä meidän pitäisi tehdä, niin on sama, mikä moni muu maa tekee, että me aloitetaan oma tuotanto ja hankinta, ja sitä mukaan kun me saadaan hankittua korvaavaa kalustoa, me luovutetaan sitä Ukrainaan. Mutta kaikki, mitä me pystytään antamaan, irti saada, niin pitäisi antaa ehdottomasti, koska jokainen tölkki, joka tuolla räjäytetään tuolla Ukrainassa, on pois meidän rajalta. Siirrytään sitten luontevasti tähän NATO-jäsenyyden hakemiseen. Suomen eduskunta teki historiallisen päätöksen eduskunnassa 17.5. äänin 188 ja 8, että Suomi hakee Naton jäsenyksi. Ennakkoon pelättiin jo ennen sitä NATO-hakemuksen jättämistä, että Venäjä pyrkii vaikuttamaan voimakkaastikin Suomen päätöksentekoon. Venäjän passiivisuus on monia hämmentänyt. Mistä tämä johtuu? Joo, ihan samaa mieltä. Heillä ei ole poliittista vipuvartta Suomea, heillä ei ole taloudellista vipuvartta, heillä ei ole enää sotilastakaan vipuvartta Suomea vastaan. Hybridit on vaiheessa, koska kaikki voima on Ukrainaa vastaan. Tämä Suomen päätöksenteon nopeus todennäköisesti yllätti heidät, mutta mä olen ihan samaa mieltä, että kyllä heillä on asenne ihan niin kuin afgaaneilla, että kosto tarjolla on parhaiten kylmänä, että kyllä sieltä jotain vielä tulee. Tästä on hyvä siirtyä tähän Turkin tilanteeseen. Miten te muut panelistit arvioitte tätä Turkin tällaista aikaikkunaa, että he ovat käyttäneet hyväksi tätä Suomen ja Ruotsin NATO-hakemusta?
Joo, kyllä mä oon samaa mieltä, että Erdoganilla on ihan muut syyt taustalla ja tärkein asiakas on Yhdysvallat. Hän on Jenkeiltä jotain. Sitten on vanhoja antipatioita Ruotsia kohtaan ja me ollaan tässä niin tämmöinen oheisvahinko. Kun mä sanoin, että ollaan samassa kimpassa ruotsalaisten kanssa. Ennen tätä kalapelikin alkua, mutta pari kuukautta sitten kysyttiin, miten tässä käyttö voi vaikuttaa. Mä silloin pilana heitin, että joo, että voi hyvinkin käydä niin, että Turkki ilmoittaa, että Suomi on ok, mutta Ruotsi ei. Ja tässä voi vielä näinkin käydä, mutta mä olen samaa mieltä, että tässä on just tämä kansallista turvallisuus- ja puolustuspolitiikkaa kantaisi tehdä niin strategisesti pitkällä tähtäimellä. Ei, mä oon varmaan vanhentunut 10 vuotta, kun mä oon kuunnellut näitä viimeiset 2 vuotta näitä NATO-optiopuheita, joka on niin käsittämätön typerää puhetta kuin vaan voi olla. Jos joku semmoiselle, joka on tutkinut jo niin ammatikseen turvallisuus- ja puolustuspolitiikkaa. Tässä on tosiaan, nämä päätökset pitää tehdä hyvissä ajoin ja tehdä 10 vuosia etukäteen. Että yhdessä vaiheessa nyt puhuttiin sitä, että pitäisikö katsoa vielä pari vuotta, mihin tämä mennään. Ja luojan kiitos, tähän nyt ei menty, koska kukaan ei meistä tiedä, että mikä se tilanne on 2 vuoden kuluttua todennäköisesti pahempi kuin tänä päivänä. Ja kyllä mä nyt Turkista huolimatta uskon, että kyllä me siellä Natossa viimeistään ensi vuoden aikana jossain vaiheessa ollaan. Rajalla on ollut aika rauhallista. Ja paljon niin kuin mietitään, että mitä tuolla Venäjän rajan takana Suomen rajan toisella puolella tapahtuu. Ja siitä Kokkolassa vastaavassa tilaisuudessa todettiin, että siellä on vähän vähemmän väkeä, mitä normaalisti ehkä on. Miltä se teidän mielestä näyttää? Ja tähän samaan jatkaisin vielä sitten toisena tämän Itämeren. Eli mitä siellä Itämerellä tulee tapahtumaan Naton liittymisen myötä tai mahdollisen Naton liittymisen myötä. Eli minkälaisiin tilanteisiin tässä on syytä varautua. Ja Otta saan tästä mahdollisimman monivaikutteisen tai monimuotoisen tästä kysymyksen tähän rajaturvallisuuteen, niin tämä turvapaikanhakijoiden merkitys varmaan rajalla tulee jossain kohtaa, ja siihen ollaan ainakin selkeästi vähän niin kuin varautumassa, mutta siihenkään ei lainsäädäntö ole tällä hetkellä valmis. Niin sellainen kokonaiskuvallinen vastaus, mitä tuolla rajan takana tällä hetkellä tapahtuu, ja mitä täällä Itämerellä voi sitten tulla tapahtumaan. Jos mä sanon, että Itärajan takana tapahtuu aika vähän, kun kaikki on tuolla Ukrainassa ja niille menee huonosti siellä. Suomen sotilastiedustelu tietää äärimmäisen tarkasti, mitä tuo Itärajan takana tapahtuu. Että kun 138 prikaatin komentaja Kamenkas päättää mennä vessaan, me tiedetään, että se on vessassa. Haasteena on se, että ei nämä Suomen rajalla olevat joukot, ne ei ole mitenkään mittavia. Kannattaa muistaa, että vanhaan hyvään Neuvostoliiton aikaan Leningradin sotilaspiirissä oli 12 divisioonaa, siis 15 000 sotilaan yhtymää, josta 6 oli kategoria A-divisioona, joka tahtoo sanoa, että ne oli 100% varustus, 90% miehitys, 6 tunnin hyökkäysvalmius. Ja mekin oltiin sitten päivässä 6 tunnin puolustusvalmiudessa. Eli noin 100 000 sotilasta oli siinä meidän lähialueella. Tänä päivänä se on ehkä noin 1/3. Niillä on minkäänlaista hyökkäysvalmiusta, vaikka ne kaikki sattuisi olemaan täysvahvoja ja hyökkäämään, mitä ne ei ole koskaan ollut täysvahvoja koskaan perustumassa sen jälkeen. Ei olisi mitään edellytyksiä uhata Suomea aktiivisesti. Venäjän uhka perustuu siihen, että se tuo täydennyksiä alueelle ja se kestää viikkoja ja meillä on aikaa siihen reagoida. Itämeren alueella heillä on aika vaatimattomat kyvyt kaiken kaikkiaan. Ja sitten tosiaan, jos tämä Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyys tapahtuu, niin sen jälkeen ei ole mitään toimintaedellytyksiä toimii Itämeren alueella senkään vertaa. Se, että sitten jos ei voida sotilaisesti vaikuttaa, ja Venäjällä tuskin on kauheasti intressiä ruveta keikuttaa venettä aivan Ahvenan raivolla täällä Pohjolassa, kun se on, niin kuin sanottu, heidän ydinalueensa on lähellä Naton rajoja ja heidän kykynsä puolustaa niitä on aika heikko. Niin, silloin niitä muita vaikuttamiskeinoja ja niitä sitten on me nähty tuolla ennen hyökkäyksen alkua Ukrainassakin, että julkistetaan näitä ampuma-alueita, niin että merenkulku estyy, pannaan ajomiinoja pyörimään sinne merialueelle niin, että laivaliikenne pysähtyy sen takia ja muuta vastaavaa. Keinoja on monenlaisia. Pakolaiset on yksi keino. Meillä on miljoonia kolmannen maan kansalaisia siinä maassa, jotka voidaan lähettää koska tahansa liikkeelle. Se 2015 Aalto oli testi, jossa perinteisen tapaan FSB, joka toimii rikollisjärjestöjen kanssa, ilmoitti rikollisjärjestöille, että noista rajanylityspaikoista porukkaa liikkeelle. Tapahtui. Vanha historia, KGB teki aikanaan töitä rikollisten kanssa. Ja venäläiset tuntee meidän lait paremmin kuin me tunnetaan.
Ja jokainen lain porsaanreikä, mikä me jätetään sinne lakeihin, niin että viranomaisille ei ole mahdollisuuksia toimia, pysäyttää ja sulkea sitä rajaa vaikka tarvittaessa, niin se on niin kuin syömään käskisi. Ei kannattaisi jättää. Ihan oikeasti.